on vielä parhaassa terässä ole loukkaantumista jäljellä, kun nyt vaan laittaa pystyy ringille, ring pääsee väliin, maali olisi tyhjällä, nosta kolmisa, 1-0, OJK siirtyy johtoon, maalin tekijä, Alexander Ring. Ja kun äsken sanoin, että Ring paljon tuolla keskialue keskustassa on juuri pelannut, niin tällä kertaa ainakin miehen pystyy juoksu oli kyllä loistavasti ajoitettu, kuten oli myös Banjulin taikurin Dabdabaan syöttöjä. Näin kotijoukkue HJK siirtyy 1-0 johtoon ja kyllä on tärkeä maali varmasti HJK:lle ottelun kannalla tämä Ringin komea osuma ja kyllä tietyllä tavalla. Todellisia tulevaisuuden nimiä Salkkoilla, ikä 19, Badelilla 22 ja 2009 Badelilla valittiin nuoreksi. Lupaava työ! Voi! Sitten mitä käy? Oikeastaan pahin mahdollinen, mitä voi HJK kannalta tapahtua. Ja kroatialaiset saavat kyllä kuin ilmaiseksi nyt kyllä vieras maalin ja epäonnen soturi tässä tilanteessa on brassipakki Rafin ja ikävä on pallo, mutta Rafinia varmasti itsekin tietää, ehkä tuohon joku toinen ratkaisu olisi ollut parempi. Valitettavampi takaisku maali kyllä HJK:lle ja kroatti joukkue saa kyllä kultaakin kalliimmalta. Koska täällä, kun nyt Sammerilla paikka ja voi! Sieltä tulee sitten Dinamon 2-1 maalia. Kyllä tämä on kyllä kylmää vettä tällä hetkellä HJK niskaan ja jokaisen paikalla olevan jalkapallofanaatikon niskaan. Valitettavaa se vain on, mutta näitä paikkoja ei tämän tasoiselle joukkueelle ole varaa antaa. Siinä hyvin pelaa Rukaviina seinän kolmannelle ja Samir oikean jalan urkosyyrillä kyllä kylmän viileä ratkaisu ja oikean alakulman sijoittaja. Samalla myös sitten Antti Muurinen.